lähdettäisiin venyttämään. Nyt otatte kunnon tuen päältä, että varmasti varmistatte sen, että olkanivel ei lähde subluksaatioon. Eli tehdään täältä venytyksiä. Mitä se venyttää? Sanoppa, mitä venyttää? No ojentaessa ainakin tuntuu. Ja sitten hartiassa. Missä muualla? Rintalihaksessa. Rintalihaksessa, mutta tuossa kun veit tuonne ylös, niin siinä tuntuu ojentajakin vähän se. Joo. Ja sitten me voidaan tehdä myös näin. Eli lähdetään aktivoimaan sitä olkanivelen nivelen sisäistä aineenvaihduntaa. Me voidaan pumpata. Ja taas me kontrolloidaan tällä kädellä se, että se ei lähde supukseen. Eli taas nyt tämä Hanna-Riikalle pitäisi tehdä täältä. Ja sitten. Sitten kun me ollaan hierottu tämä käsi, niin me voidaan hieroa myös niin, että samanaikaisesti tehdään passiivista venytystä. Jos me ajatellaan, vaikka meillä olisi tenniskynässä vähän oirekuva tässä. Tai sitten tässä suunnassa. Käännetään rannetta vastakkaiseen suuntaan, viedään tuossa ekstensorilihasryhmää vastakkaiseen suuntaan. Sitten kämmenen käsittelyjä, niin laitatte tuonne venytykseen ja täältä. Sitten me voidaan lisätä liike siihen, me vielä pumpataan tosta. Ja venytetään auki. Oi. Ja nyt voisi olla tyyny täällä, jos tuntuu, että tuo kyynärnivel painuu tuolta, niin teette tyynyn kanssa sitä. Ja näähän me ollaan tehty. Näitä ei varmaan tarvitse nyt enää, kun te olette täältä hieronut. Ja tämän rintalihaksen venytyksen. Niin ne muistatte. Joo. Kokeilkaa nää. No niin. Sille voi tehdä toiselle.